Joo, ja jumala kekää, kun tätä tässä kärryttää, niin joo. Tulee aivan kerta kaikkia, niin hieno aroma. Aika vahva tuoksu. Vai tykääks sä kyttyrä, kun tässä on rasva? Ei se nyt näin jouluna niin hirveltä tunnu, mutta sä siis vielä kastat sulassa ihraliemessä ne joulukin, kun kantti palat. Tai siis tämähän on ihan tällaista pelkkää silavaa. No on, on ja pitääkin olla, kun sun puttais muuten housut pois jalasta, niin kyllä, katso. Kyllä. Kato leipä, se on ja fläski, mikä miehen tiellä pitää, ja sit hyvät nastaa renkaat. Näin kai se on, mutta toivotetaan kaikki Radiomafian koeläinpuisto-ohjelman kuuntelijat tervetulleeksi mukaan tähän joulupäivän suoraan lähetykseen, joka totta vitussa uusitaan keskiviikon ja torstain välisenä yönä. Minä olen Gösta Sundqvist ja seurassani täällä uutuuttaan kiiltelevän radiostudion upeissa tiloissa on ensinnäkin elämysmatkailualan yrityksen toimitusjohtaja ja viralliselta ammatiltaan laivakokki Launo Werner Turusta. Tai tarkalleen ottaen Lankelan kylästä vai kuinka? No Lankelasta mä olen ja taisit sieltä Lattapääni Liikistä. Ja joo. Ossi ja Sirpa Suvannon naapurista, kun tää pari tanssiseni on rimestä. No niin. Nykyinen on lentuva omistaja pariskunta. Launon ja mun kanssa täällä studiokeittiössä kokkaa myös ralliautoilun moninkertainen Mulanon GT:n mestari ja pitokokki Ami Kilpele. Ja Ami on alun perin Tampereen poikia. No se Ampala oikein henki tunnuttuu oikein. Kovasti huolottaa ainakin. Kun kumartus lattialta poimimaan, niin väittä ja haarukan, kun ne putos. Kato, kato. Mut maistas nyt, jos se jönkötti, niin kun tässä on sit oikein, niin amerikkalainen aamia. Mikä se on? Rasvast pirisevä siellä. Ja siis sit tätä kolesterolikohottajaa, mut kun mä tälläsin tohon, niin silaavat löntsä. Hyi helvetti. Mut varo pirun lautse on suolana. Tämä suora koeläinpuisto-ohjelma lähetetään siis täältä Radiotalon 6. kerroksen studio Paulin uusituista tiloista. Ja tässä nyt valmistetaan Launon ja Amin kanssa jouluruokien jämistä maittavia ja makoisia herkkuja. Eli mitä syvää Amilla on siellä tekeillä? Mä läträän tästä tää syltyhaukee varten, niin oikee kunnon kastikke. Kastikke? Tai niin kuin me koltun kankaan päin sanotaan, että kunnon kastike on ruuan vastike. No niin. Ja aito oikee kermasossi muotoilee sun vartaloosi. Hei, hei, hei. No niin, sen varmasti myös se tekee, koska ainakin tuosta kerman määrästä päätelee, näin voi ajatella. Eli sä olet sen hauen laittanut valmiiksi muilta osin ja nyt syntyy kyllä vielä se vaalea soossi tai haukiherran kastike, kuten tuossa taululla lukee, vaan onko tää Launon kirjoittama resepti? No joo, mä kapasin siihen se toisen soossi ylös, niin ei mene turhaa aikaa. Ahaa. Eikö se ole hieno tyyli tässä taulussa, kun tää on Turun antiikki alennukselta, kattos lainassa. Mutta sen tähden niin tuossa on toi rinkeli yläkulmas, kun no. Taakarella pruukkaisi olla semmonen iso kultainen rinkeli ovenpää. Kun tää on tuolta Turun puolesta tää taulukin, joku tämmönen mikäli ja Lavoniuksen karu huorakortteli kilpi. Joku sellainen. Tää olisi myytävä. Aha. Tonni 500. No se jää kyllä ostamatta. Mutta sulla syntyy siinä myös niitä perjantai-pullia, jotka kasvattaa älyä, vai miten se meni? Älyä. Mistä tää nimi perjantai-pulla on peräisin? No kuule, se tuli vaan siitä, kun et sattuisi tänä vuonna olemaan, niin jouluaatto kattos perjantai. Eli eilen, joo. Kun mäkin oli mun siskon luona kylässä, kun silloin oli kotona, niin talle se mun trasumolla. Trasumolla? Niin, kun pienempänä, niin mun kaikkeesta rakkaampi lelu oli semmonen vanha trasumolla. On mun vieläkin kuule kaapis vähän isompi trasumolla. Niillä on pimpis pitkä karva ja tisut kuin Debbie Dinkmannilla. Siis kenellä? Debbie Dinkmannilla. Kun mä olin Debbie kanssa Kanadassa aikoinaan samaan luokkaan siellä pyhäperjantai yliopistossa Montrealissa. No niin. Enkä mä mitään mintulehtisalaattia syö. Muutenkaan. Ai jaa. Et sanoks mä, mihkä sä voit sen terveysruokas työntää. Älä sano ja suoraan. Ja mahdollisimman syvälle. Te ootte vaan Launon kanssa molemmat niin sanotusti aika tuhdissa kunnossa ja tukevia poikia. Eli Lankku tai Launo kerto painavansa vähintään 160 kiloa ja sulla on vielä pari 30 kiloa enemmän painoa, eli noin 180 kiloa. Joten joulumässäilyn jälkeen se paino taitaa hipoa jo uusia ennätyslukemia. No, mulla on aina ollut painavat luut ja leveä lantio. Siltikin, että et sikäli sopii roppaan nää riippurinnat. No se voi olla. Tai mahtava peräsin ja pulleat purjeet. Joo.
Mut maistas, Tjörani, no, tätä mun lanttuletkeä. Miten se on ton näköistä? Eli mä en tavallisen lanttuloran lopun lantrasin kuohukerman kans notkeeks nöllisopaks. Ja ripottelin rusinoita ja unikon siementä niin kuin koristeeks. Karmeen näköistä. Tätä kun mä Vimperin Paualle toissa jouluna tarjosin, niin se kirjoitti mulle, kun se on nyt äitiyslomalla, että miks et oo amii kirjoitellut mitään. Sinä vai? Niin. Et se ois varmaankin taas tänä jouluna tahtonut mun nöllisoppaa. Tai tätä siemellökköä, kun tää lanttu ei lihota, se vaan pierettä. No, et sulla jäänyt paistiinpannuun päällä, kun täällä on tämmönen kauhia krääsä. Krääsä? Niin, käryy tältä patsia. Jaa, niin, just joo. Siinä meinaa vettä ruveta valumaan. Se voi olla. Mut mitä jos pojat paistit taas plätein? Taika plätärein, niin kuin ne summaa sanotaan. Mitä ne plätärein? Niin, kun mä sieltä jo ammattiopiston työllistämiskurssia, niin mulla nahkarompotti miljoona tiaisin, et kokitaito oikein opettamassa. Jaa, just. Mäkin Hesas olin 2 viikkoa Vallilas opettamassa. Mm-hmm. Ja ne oppi heti, et miten tehdään limasluidu ja räkäkökseen. Mä sanoin, et muuten mä verän teit turpaa, jos ette opi. Kovat konstit käytössä. Kyllä ne nuoret oppii. Kyllä, kaikki oppii, joo. Mut tähän samettiin puuroonkin tää pinta tehdään niinku tummaks, melkein musta. Joo. Et sen tähden mä tälläsin tähän sokeria ja siirappiin. Ja nyt sä laitat sen uuniin sitten. Että... Ja nyt tää saa 1,5 tuntia paistua uunis hiljaisen lämmöllä. Niin tää on valmis, tää musta samettipuuro. Me Turustain sit sanotaan bändiks, tai sit negeribruikeliks, kun sekin on mustaa. Eli siis just tätä öl-soppaa, eli kalja velliä vai? No, kun se ei kattois jurkaan lihotaa, että sitä voisi jäädä vaikka nälkäänsä, niin kuin sanotaan. Tai klatkia kuin lapikoira. Kato. Ooteks te aikoo porontaljapiirakkaa ikinä syönyt kumpan enkaan? No, ei tuu ainakaan mieleen, vaikka poro on kyllä terveellistä, mutta sitä taljasta mä en tiedä, että jäisikö se lautasen. Ei, kyllä se hyvä on, kun vaan kypsäks keitetään se karva. Ja se jää muuten kurkkuun. Varmasti jo. Joo, ja tästä tamperelaisesta taljapiirakas ne karvat nypitää vielä rimpsan tai sen römsän ympäriltä pois. Se on tommonen ihan niinku... Ei, et se on kuin posliini se pinta ja kummiskin niin niinku pehmee se piirakan tai tortun taikina. Sitten tulee tämmöstä. Mitä tää on sitten? Kun se on ohkasta nappanahkaa. Ja sisässä on sit parasta poronfilettä, mitä löytyy. Just. Siit persereijä ja pimpan välistä. Mut katoppa, kun on solmio sinapissa. Vaik just viime viikolla vaihoin vaatteet. Mut tässäkin ammatissa pitäis olla aina huoliteltu ja tyylikäs. Ja hyvin pukeutuva. Niin sit pukkaa päälle tätä TV-keikan tynkää. Jos nyt vähän käytäis läpi tätä teidän molempien henkilöhistoriaa, niin sieltä taustalta löytyy yhteisiä ravintola-alan yrityksiä. Muun muassa Snackeri grillikioski, joka ei Helsingissä menestynyt, vaikka muualla maassa vastaaviin pikaruokapaikkoihin suorastaan jonotettiin. Ja heikosti taisi käydä myös 2 laihaa kavalieria ravintolalle, vaikka iltamatineossa esiintyi eturivin artisteja, kuten Valto Festman ja Marko Lavitsa sekä Aarne Tenkanen ja Tempun tekijä. Joo, ja aivan erityisen suosittuja, niin olivat Taru ja Tuija strippaavat kaksosen. No. Kun heitä mä olen vieläkin käynyt kärrinpyörässä katsomassa, kun heillä on nykyisin se Snake Show, missä molemmilla on joka reijäs joku limanit jammurtelija. Ja hyi helvetti. Samalla tytöt niin kysyvät niin tietokilpailukysymyksiä, sitä radiokoliakin, niin Olden Weiss-kisaa varten. Jaa. Niin, kun siinä on sit hitoo hienot ja arvokkaat ja upeat nää palkinnat. No se on kiva kuulla. Kun se voitti Öpärin Jali Villapipo ja 5 uutta heijastin. No sehän oli. Niin, kun ei Öpärin nuorena vielä mikään juopotratti ollut. Niin. Niin, kun se meijää kyllä ainoa karavaanari, ensimmäinen ja viimeinen.
Vaikka olen mäkin niin armas etunimeltäni oikeesti. Armas? Armas, ahkera, kilpelä. Niin. Et alkoholikat sitten tehtaalla mua kattos amiks sanomaa, kun silloin pyöri Töllössä se Monami-sarja, missä nuori juippi jyysti jumalauta joka ahto. En ole semmoista nähnytkään. Et tais se sitä nunnaakin nykästä siellä luostarin puutarhat. No kyllä mäkin katsoisin, että kun ei sillä Esterillä ole väliä, että kuka se on, kun se on vaan kaksi trumppuneet. Niin, että se sanoo sit seuraavana päivänä siellä linnaherran luona, että anteeksi, mä taisin olla vähän pöfis eilen. Niin se sanoo tää Roplääni, et ei mitään, ei mitään, mut kui sä suutas tommottis treetistirä? Kun silloin oli Esterillä kauhia kanuna ja valla jumala toi jysäri. Mut sit se heltys ja alkoi semmonen hinkkaaminen ja hilan vittutus, ettei tosikaan. Niitä Roplääni sanoi, että kiva kun tulit niinku tänne, et juu kei. Se kiskas kaapusa siihen kivilattialle tää nunna ja sanoi, että pistät napiski, ettei mulkkus näy. Sen pituinen se sillä Roplääni. Näitä kuuntelijoiden levytoiveita ovat taas postikeskuksen Pipa ja levystön rällän listanneet vinon pinon, joten pakkokaa näitä on soittaa. Eli jos tosta luetaan Kimi Kirjakovin kortti, olisitte sangen ystävällisiä, jos mielikseni soittaisitte yhdysvaltalaisen Weezer-yhtyeen rock-kappaleen Buddy Holly. Ja tämä Kimin kortti on tullut aina tuolta Komin autonomisen tasavallan Koilliskolkasta, Krusnajasta asti. Joten jos äänitarkkailija Hese Piukkula kuulet tämän sinne tupakkahuoneeseen asti, niin ei muuta kuin levy pyörimään, tai se lähtee kohta äänitarkkailija pyörimään, niin kuin Pauli sanoi. Enkä mä ainakaan suostu suhuni mitään möhnää tuntemaan. Kone on Pili ja Jeppe molemmat vielä homoja. Tai niinku homokoiria. Ja koko ajan toisiaan tökkimässä tai tuuppimassa takapäin. Sulla on semmoset koirat. Mä sanoin sulle, kun sä läksit, että mitä sä sinne kaupungille taas menet tönttäröittämään niitten koirien kanssa. Tönttäröittämään. Ei sulla räkäroitti mukaan tullut. Mikä semmoinen räkäroitti sit on? No, se on nestyykit, nenäliin. Tossa on toimen puoli on puhas. Kiitti kauheasti, kun jotain kattos tarvitsis tehdä, että saa tää kasarikanne nostettu, ettei palaa pohjaa tää totku. Mikä sun siellä nyt on? Tai perkkuupuuro, kun tässä on nyt tää sun tuomani taimen mukana. Kato joo. No mä käyn häkäri hönkäämät tuolla pihan perällä. Häkäri? Niin, kun tuskin tää saa reikata vai saako? No ei tietenkään saa. Vitu, oleks säkin jo oppinut rököttämään yö? No kyllä se punainen nora tai nortti niinku kruunaa tällasen lauantai-illa. Vielä kun on tää niin joulupäivä. Miten näitä nugetteja tai tällaisia paneerattuja kananpalasia sit syödään suoraan täältä kattilasta tai kasarista vai tässä palaa sormi? No kun ei niin pitäis nyppii, kun ne tupakin tumpeen, mitä siinä rasvas kärytellään. Tupakan tumpeen? Niin helvetti, tupakan tumpeen. Joo, mut ne kun on kullanruskeiksi kuulotettu, niin niitä ei erota oikeastaan nuketeista millään. Eikä te nyt saatana tommosia syötä meidän. Mä olen yhdelle mulkulle paistanut kuule paksussa rasvassa mun karvahatu. Täydestä meni vaan. Ja sanoi vaan, että on nyt se piisamipihvi tai majavaa mokkahauteessa. Joo, joo. Et maistapas siitä kuule niitä nikotiininuketteja. Niin, kun nää on hyvän makuusia. Siis röökin natsat vai? Mitäpä jos syötäis tänään päin, niin vaan peruna ja böklinki, kun mulla on bruikeli tai vattaa kuralla. Mikä se bruikeli on? Ripuli vai? Joo, ja vielä oikein roiskuva sortti. Kireä pierua ajattelin äsken pihauttaa, niin se läsähti koko löysä lastin housu. Mä katsoin, minne sä juoksit siinä. Tämmöttis, täällä voi sattua, kyllä, kun tekevää tapahtuu. Mullahan puuttuu toisen käden etusormi. Katos perkele, joo. Kun se meni vahingossa aikoina annoksen mukana asiakkaan lautasella sen pöytään. Siis sormi. Ja tää otti sen ja söi sen sormen kynsineen päivineen, kun helvetti. Kantasormuksen mä löysin onneksi lavuaarista. Niin, et huomannut, sormi puuttu. Verta tuli niin vitusti, ettei
että sorme olisi ihan heti sieltä löytynyt. Ei tietenkään. Et kyllä se kävi, se asiakas, sit uudestaankin Tammerbaarissa pöperöllä. Vaikka mä varoitin, että voi pitsan päällä olla vaikka se kokin kulli. Kun se hosuu sen veitte ja paistolastan kanssa se Super Mario Santa Lucia. Se Tammerbaarin keittiömestari. Mitä tökötti tässä purkissa? Hillosipuli vai hiivasijant? Ei, kun siinä on ne mun munuaiset. Sun munuaiset? Niin kuin muistona, että nää oli mulle niin tota varattuna. Just. Vaikka en mä niitä sitten tarvinnut, kun omat alko taas pelaan paremmin kuin uuret. No niin. Et nää jäi sitten tyhjän panttina tähän purkkiin. Ja sit siinä on yhden ekin kivekset. Siis kenen ekin? Mun Alaskan pystykorva Erkin killuttimet. Jaa, koiran kun kautta. Piti vehkeet vetästä vittu, kun se oli aina narttu ja nykimässä. Niin ei ne naapurit tykännyt hyvää, kun niillä on niitä näyttelykoiria. Mut kyllä se vieläkin niitä pölläyttää, kun sille päälle sattuu se epilän eunukki. Kun silloin jumalauta, ton mittainen kanki kinttujen välissä. Vai pussit on nyt tossa purkissa. Ja armeijas mä liikuin niin tota sen soppatykin kanssa siellä Parolan nummella. Niin armeija-aikaa, joo. Et silloin saa sitä liikuntaa. Varmasti. Et enää ei tee mieli tuolla metsässä mennä nöpöttää ku Nurmi Pora tai Puska Jussi. Et oisko mulla nyt 15 vuotta tullut täyteen, kun viimeeks on ollut lenkkarit ees leikillään jalassa. Ja. Mäkin sitä mun batterin päällikköni Majuri Mikkolaa näin, et ja se kysyis multa, et mitä sul kuuluu, niin mä sanoisin, et ei pal paskakaan, niin se, niin se lääks saman tien lompsimaan Lavoniuksen karu ylitte, kun siinä on nyt liikennevalon laitettu siellä lankilassa. Joo, joo, joo. Sen tähden ne siellä sitä ympyrää ajelevat, ne kenellä vaan auto on. Joo, joo. Mut mieluummin mä pyörällä polkaisin kylille, kun siinä voi katsella maisemia. Kun siellä on luonto niin lähellä, tien vieressä. Siis Turussa tai siellä Lankelan kyllä Lattapään liigissä, kun tällaista pränttylärsää sit syödään sen Tapanin pölkyn kanssa vai? Kyllä. Tää on koko lounasrannikon ehdoton erikoisherkku. Just, joo. Ihan niinku tää saavisali otettu joulukyrsä. Ja tahna löperö tai tää nahkalärsä. Tosi herkulliselta kuulostaa kaikki tollaset läperöt ja lärsät, joka perkelee ruokalajin perässä. Nam nam. Voiks vaan, kun mäkin joulun tykkää tarjota mun vieraan jotakin hyvää, niin tämä maistuu ihan niin paskaa. Niin ne jo nimestä arvaa, mikä on parasta. Joo. No, tänä vuonna se on tää trusattu munaprotti paltuplätin kanssa, mutta tää pitää olla tälleen verinen. Hyi helvetti. Onks Amilla jotain vastaavia välipäivien herkkureseptejä? Kyllä, siellä on Sääksmäellä aina ollut tapana, että joulunpyhinä tehdään niitä vierailuja naapureitten tykö. Niin. Et mäkin menen mun lapsuuden ystäväni Konttalan Orvolua kännämään huomenna. Selkeät suunnitelmat. Tai siellä pitäisi palttuu tehdä koko porukalle ja sit maistella sitä kylänmiesten kiljuu. Se on vaarallista. Et kuralle se menee mullakin vatta. Varmaan. Mut pitää vaan muistaa syödä niitä nälkän aiessa. Mikä näiessä? Kun siellä päin se on joulun jälkeinen sunnuntai nimeltä verinen sunnuntai. Kun tehdään paltut ja maksa rökäleet ja siansuolimakkarat ynnä muut välipäiväherkut heti aamusta, niin voi loppupäivän tehdä mitä lystää. Niin kuin esimerkiksi mitä? Ryypätä ja rellestää ja polkasta pari varmiin vianon kanssa, jos on viano vaan kotona. Et silleen sitä on vuosikauvet vietetty sitä veristä sunnuntaita siellä Sääksmäin. Vai niin.
Onks tää jöskä niinku ruottalaisia no, vai? Ei nyt varsinaiset suinkaan. On mäkin osaan sen verta ruottiettuun toimeen. Just. Yhtenä vuonna meillä oli ruottista vieraita. Ja myöstä sytty kuusi palaamaan, kun pääreerikin kanssa painittiin oljilla. Ja mä hain sangolla vettä ja huusin suomeksi ja ruottiksi, että voi äiti joulukuusi palaa, smörmamma juuseks kommertil paakka. Mitä näille koristepipaille sitten tehdään, kun ne on koristeltu, vai onko tarkoitus, että nää syödään vai? No sitä älä tee, kun se ei ole tavallista ikinä ollenkaan. Näyttää hovituisen uskelta. Vattaa väänteet ja varmaan ripuu. Joo. Mut jos mä nyt kastelen tää takinaa vereli ja tässä kun platkutaan käreen kanssa vettä, niin vettä riittää eri puolille ja tää taikina kastuu. Ja näyttää kyllä. No ja sit vaan uunin 200 ja kansiin kiinni ja kuulemiin. No niin. Et kyllä tässä kun väsy, niin olo on kuin entisen pitkän matkan tramppaajalla. Vai miten ne sanoo, että tuntuu kun olisi tää Elvistä, tää Buddy Holly. Ai jaa. Ja ennen vanhaa ainakin ison pellon nestolla ja Töyrin tepoilla myytiin niitä joulumykyjä. Mykyjä? Ja peltipänikän päällä paistettuu lahnaa. No niin. Et vieläkin nousee vesi kielelle, kun kattelee noita kuvia. Sulla on siinä oikein enemmänkin valokuvaa mukana. Ja tos ollaan isän kanssa kuusi varkaita. Siellä vähän pälyilette puun takana. Ja tos on se kuusi. Ja tos on se kuusen oikee omistaja ton haulikon kanssa. Tämä vihaisen näköinen äijä. Nää on kaikki kohta esihistoriallista aineistoa muinaissuomalaisesta joulunvietosta. No mikäs tossa? Niin kun toi römpärireetan iso perse tossa saunakuvassa. Kun toi ei oo sen jalka, vaan mun kulli, kun tossa sojottaa. Kun sopivasti sattuu olemaan kamera mukana saunassa. Kuinka ollakaan? Oltiin siskon luona Matinkylässä käymässä. Silloin yhtenä jouluna. No, tommonen tumma kaveri tossa. Ja tossa on nyt Dino, tai se Marjata meksikolainen miesystävä, joku Dinosaurus Gonzales. Dinosaurus. Ei näy lumesta, kun pikkasen pää lakea, kun hattukin hävis ja toinen kenkä. No mentäs tästä eteenpäin. Miten te tätä joulupäivän iltaa noin perinteisesti olette viettänyt? Se huominenhan on helpompi homma, kun tällä kanavalla on taas luvassa ne Tenkasen Tapanin tanssit kello 17.19, siis huomenna Tapanin päivänä. Mutta tän illan osalta ei mitään ole lyöty vielä lukkoon, vai onko? Meillä siksi on, mä lähtisin, niin näin ohkaa se plussin kanssa ulos. En mä sitä meinaa. Mut tän mä ajattelin jäädä amikas plätisemään, jos se vaan muu seuraa huoli tää kokkikolleena. En tiedä, siinä nyt paistelee meillä on jotain. Tekemä kaikki nämä namut ja bakkelsit. Ahaa. Ja mä vielä niitä karamelleja lupasin niitä läpeille, kun niitä asuu meidän talous jotakin tepsiä ajunnu. Niin namia teet pojille. Et ei tarvi yksi olla kenekään, jos vaan Ami tykkää karamellivärien kanssa läträä. Tykkäätkö läträä? Niin, kun siinä on oma hommansa, ettei tule liian tummia värejä. Joo. Kun muutakin voisi tehdä kuin lakua. Ja ensimmäinen joulun jälkeinen maanantai on sit nimeltään nahkamaanantai. Nahkamaanantai. Ja silloin, jos sato vettä, niin kesällä homehtuu laiturit ja mökki mätäni. Sulla on siellä joku tommonen... Et näit on mulla niin toistakymmentä tuhatta näit vanhan kansan viisauksia. Kun siihen aikaan ihmisillä oli aikaa ajatella kyllä, oikein. Syventyä asioihin. Et jos tapanina tuiskus tai vettä ruiskus, niin suvesta tuli kuuma ja kostea. Mut jos taas tyrninpäivänä kuu kulki taivaan halki ilman pilven häivää, saatettiin viettää aurinkoista äitien päivää. No niin, semmosia ajatuksia. Ja nahkamaanantaina, jos jänis erottui lumivalkeaa taustaa vasten paremmin kuin hyvin, niin kaurasatoa saattoi saada toissavuotisenkin hyvin. Ja pelkästään nahkamaanantaista näitä viisauksia löytyy
200. Ei kai. No katsos, kun näpi tuli mähtäräisesti, niin kronkki niitten kanssa syntty purkin pohjiin. Mut mä paljussa pesasen kädet, niin hilloa maistuu näissä suolarinkeissä. Niin se ei oo kai tarkoitus, että suolarinke. Nää olla suolasta palaa, eikä paakkeen siitä pipariin, kun niitä mä tein vasta viimetteeksi. Selvä, eli tässä on nyt saatu reseptejä ja vinkkejä vähän näitä välipäiviäkin varten, että missään tapauksessa ei mitään kannata heittää ainakaan suoralta kädeltä pois, sillä lähes kaikkea kinkun luusta limppisoppa-aineksiin voidaan hyödyntää, kuten nyt tätä tällaista lipeäkalan selkäruotoa, mistä Launo on luvannut valmistaa kivan limahyytelön tällaiseen tyhjään hillopurkkiin. Sitä mä en sit tiedä, kuka helvetti tän syö, en minä ainakaan. Ja ruskeet ruudut on kaakaomassa, ja valkeet vaniljaa, että kakku koostuu kahdesta eri taikinasta, mistä on sit tehty tällainen ruudutus. Mikä tässä niinku maistuu? Vai ketä makelta maistuu? Ei todellakaan. Lähinnä niinku pesemättömältä perseeltä. Kyllä. Mikä ei oo kyllä tarkoitus. No nyt ne lipeäkalan luut ja ruodot tuli kuitenkin tänne Amin kakkutaikina. Tää on nyt pilalla hei. Ihan sillin makunen ja tuoksuu fjuntturalla.